DigiPeople videoblogi. Tänään aiheena auttaminen. Suomalaiset jotenkin kokee avun tarpeen myöntämisen häpeällisenä ja heikkouden osoituksena. Päinvastoin se on isoa rohkeutta. Se on rohkeutta myöntää, että ei olla kaikkivoipaisia. Kaikki tarvii apua joskus ja jossain asiassa. Kaikkea uutta pitää kokeilla ja perustin eilen LinkedIniin ryhmän nimeltä Takapiru. Takapirun ajatuksena on se, että on joukko ihmisiä, jotka voi kutsua takapirulaisia takapiruilemaan yritykseen lyhyitä, simppeleitä settejä, jossa kutsuja kertoo haasteen tai ongelman ja takapiruilija kertoo sitten omia kokemuksia ja omia näkemyksiään. Tämä ei ole myyntikanava, vaan nimenomaan mahdollisuus pyytää apua yksinkertaisella ja helpolla tavalla ja tehdä siitä jollain tapaa julkista. Ehkä enemmän haluaisin, että meillä olisi avoimempaa yrityskulttuuria, jossa myönnetään erilaisia haasteita helpommin ja sitä kautta päästään ongelmista huomattavasti paljon nopeammin eteenpäin. Käy tsekkaamassa LinkedInissä Takapiru, tuu mukaan, tehdään jotain uutta, tehdään avoimempaa yrityskulttuuria, tehdään parempaa liiketoimintaa, uusia eksperimenttejä. Tsemppiä, hauskaa juhannusta!